Melnuruse, Seven Zero, tässä terve. No niin, tässä on vaihdellut puhelinta, mutta yllätys, yllätys. Olenkin vanhalla puhelimella. Mielenkiintoista. Erittäin mielenkiintoista. Nimittäin, rupesin synkronoimaan vanhaa ja uutta puhelinta. Niin vanha puhelin ilmoittaa, että uuden puhelimen päivitykset ovat liian vanhoja. Ja ohjelmat ovat liian vanhoja ja sinne ei voi lähettää tietoja. What? Kuitenkin se päivitteli ja pyöritteli sitä tuossa itteensä jonkin tovin, niin se uusi puhelin. Mutta eipä kuitenkaan. Siinäpä sitä on. Ihmettelyä. Nyt pitää varmaan olla naftaliinissa kaivaa ne kaikki miljoona sovellutuksen salasanat, mitä siellä on. Ja roja yksitellen naputtelemaan kaikki. Plus ne kaikki yhteystiedot, mitä mulla on. Taitaa joutua naputtelemaan nekin kaikki. No, onneksi niitä ei nyt ei ole. Niin hirveästi, että ei ole niitä yhteistyötä jo niin mahdottomasti. Niitä vaan päälle 100, mutta tällä hetkellä. Mut ei siinä. Näköjään vähän sellaisen, niin pitää sinne vähän lisätäkin, että en ole ihan kaikkia työnumeroja sitten laittaa. Mutta ei tässä sen kummosempaa. Tässä on tämmönen 3 tuntia mennyt, kun on yrittänyt siirtää sillä näppärästi, että ei tarvitsisi näpytellä, mutta ei. Uudessa puhelimessa on liian vanhat sovellukset. Eli joudun käyttää tätä vanhaa puhelinta toistaiseksi. Mutta ei tässä sen kummempaa. Mailnurse, Seven Zero, kiittää videon kahtomisesta ja lisää videota tulee, jos puhelimet toimii. Kameraa ei edelleenkään vielä ole hankittu. Liian kallista. Kun ajoin allista tallista.